Juoni. Disconnect. Ei. Reliable channel overflow. Vittu. Kaikki vuotaa yli. Ylivuotavat menkat. On. Täällä on Tigras sijoille oikein mainos, toinen puoli. Kaniner! Mitä siinä lukee? Alla Eskar Kaniner. Kaniner! Kaikki Kyllä! tykkää Janiksesta. Kyllä! Niin pupin meininki, ettei... Paitsi tee. Mennään ampuu nää Mitä? kaverit! Teillä on pistooli! Anna tänne! No voi. Niiltä saa pistooli! Pistoolia. Kato! Lantun pyykkäsi alas! Ai jaa, näet usein. Tää yksi nyt on mun raadon ympärillä. Hei, no niin, hyvä. Jatka tuon raiteilulle. Mulla ei oo mitään aseita. Lataan! Varmistatko? Se ampui itsensä, idiootti. Siellä oli niinku etuasema, mut päätti en ammun itteni. Teki homman meidän puolesta. Mulla on yksi lipas. Herää tässä yksi äijä henki. Missähän yksi se tässä on äijä selällä? nimenomaan. Tuolla. Pitää ottaa nokoset. Vasarasta tunnistaa kuka on. Mehän nikkari konstaapeli. Remonttireiska. Puuhan veteen perkele. Remonttiterska. Tossa hei. Pistooli Kolpi. jollekin, Rajunen. Pistoolien, mietin pistoolien. Parempi kuin tää vitun melo. Tai vai jää. Remonttiterska. Ei. Paras. Niinkö Hei, suuta? tonne alas. Älä sano, että on alas. Au. Oi. Minä näytän. En näytä. Loppuu tollanen. Mitä pojahti pää? Minä haluan pistooli. Tää menee niin. Vittu, ukkemies! Ei! Ne pois! Nokkemies on jonkin nainen. Liisa ihmemaassa hiljaa. Auki. Klik, klik. Jaaha. Täytyy sit keksitä. Tökkii. Hei, mä haluun Tapetaan sipsejä. Et saa. Täällä ois muuten juhlat. Joo, Näin. Loppu se perseily. Helppoako lapselle? Antakas meikälle. Täällä on yksi. Ei täällä oo puukka. Kuka siinä? Vittu! Hyvinhän se meni. Se veti tuplaräkin. Am I the only one who's Tuo aiming herättää here? näet hengiä. Lol, veitsi. Ota. Tekee höpöä mies. Jättäkää yksi moraa mulle, mä ajattelin ottaa. Hei, Rajusella on se yksi saatana hammeri, niin me otetaan puukat. Tää hammeri Ok. on ihan perseestä. Ja tää saatanan tikku Tikku lähtee lähtee nyt. Hei, täällä teillä on, on hei, ne semmoset. kumpi teistä tarvii patia? Täällä on yksi. Minulla on yksi lipas plus aseessa yksi ja yksi No, mulla on kaksi lipasta. Oho. Mulla on yksi vajaalipas ja yksi lipas. Noniin. Hetkinen, Alhaalla katsotapas ihan. mitään. Ei. Onks täällä perällä Tässä mitään? muutetaan, Ei. tässä on tämmönen ase. Oi saatana. Vittu ne raiskas on risteissä. Näköjään se yksi rais. No entry. Siinä on tämmönen erikoisen kivääri. Haluuks joku? Aivan, mulla on hiparit aika matalalla sitten. Täällä on vielä kaikilla. Ai. Tekeekö se kaveri niinku silleen, että se tappoi sijoitus jälkeen itsensä? En mä tiiä. Tässä on ase jollekin. Hei, mulla on 3 lipasta jo. Tuossa. Rankkaraju, niin ota. Hetki. Tossa on tommonen ase jollekin. Kelpaa. Siinä on lipas. Ja täällä on. Kävis kukaan täällä toisella puolella? Ei oo Ei vittu, siellä on muuten. Oi vittu. Random hedu. Mä tappokseit tässä, en minä tiedä. Jaha, Jaa, Simon Says. Hienoa.
No, nukkumatti tulee täältä. Täältä tulee toinenkin. Täältä tulee joku tää moottorisahamies, kaveri varokaa. Tää siitä moottorisaamiehestä. Ja missähän Sibeli? Näin! Kato moro! Se vaan rynnii niskaan! Rajuinen, hoida homma. Me hoidetaan. Sinähän lohduttavaa. Totta kai. Pessimisti ei petty. Siinä jos joku kaveri. Siellä! Aha! Äkäinen, puolen näin! Yrittäkää nyt edes. Se on ollut ampumakisoissa.